Miten komposter voi parantaa satoasi? Maaperä ennen komposteria. Lannoitteet lisäävät typpeä maaperään. Maaperän heikko mikrobiaktiivisuus vaikuttaa typen hyödyntämiseen. Jopa puolet lisätystä typestä voi päätyä huuhtoutumina vesistöön tai päästöinä taivaalle. Komposter ruiskutetaan kasville 2-3-lehtivaiheessa. Komposter-aktivointiliuos voidaan ruiskuttaa kasvustoon tai sitä voidaan käyttää myös lietteen lisänä. Komposter-aktivointiliuos tehostaa merkittävästi mikrobiston toimintaa. Aktiivinen mikrobitoiminta muuntaa orgaanista typpeä kasveille käyttökelpoiseen muotoon. Kaikki lisätty typpi saadaan hyödynnettyä täysimääräisesti ja maaperään sitoutunutta orgaanista typpeä saadaan myös käyttöön. Lisätyn typen hyväksikäyttösuhde saadaan nostettua 100% tai jopa sen yli. Komposter. Kaikki teho irti lannoitteista.